Three more years. Niinhän se sanotaan, miltä nyt tuntuu, kun on uusi lappu taskussa ja tulevaisuuden suunnitelmat selvät. No hyvä fiilis. Että viime kausi näytti, että joukko pystyy pärjäämään hyvin ja menestyä tässä sarjassa, että nyt jatketaan hommia ja toivottavasti ensi vuonna pääsee itsekin pelaamaan niitä tärkeimpiä pelejä, että vähän harmittaa, että ei pystynyt auttamaan joukkuetta tänä vuonna ja nyt on 3 vuotta aikaa sitten. Niin, joulukuuhun asti homma sujuu todella hienosti, mutta sitten tuli niin paljon epäonnea, että sitä aika harvalle pelaajalle yhdelle kaudelle tulee. No joo, että kyllä siinä oli, sanotaanko, että joukkue pelasi loistavasti ja oma kenttä ja pelattiin tosi hyvää lätkää, että siitä on silleen hyvä jatkaa, että viime vuonna kuitenkin omat suoritukset oli lähellä sitä parasta, mitä nyt on moneen vuoteen, tai silleen, että tuntui siltä, että olisi voinut olla ihan huippukausi viime vuonna, että nyt on hyvä jatkaa siitä, että paikat kuntoon ja jatketaan siitä ja painetaan ensi vuonna samalla. Minkälaista lopputalvi ja kevät on ollut sulle? Nyt tietysti myös joukkojen pelit on päättynyt, mutta tuolla pääkopan sisällä. No oli se aika rankkaa, että siinäkö just parantuu pitkästä vammasta, niin tulee seuraava. Ja kyllä siinä hetki meni, että mietti, että mitä tässä nyt tekee. Mutta ei nopeasti pääsi nyt kuntoon ja pystyy nyt jotain tekemään. Että kyllä se pikkuhiljaa paremmalta näyttää nyt. Kohta pääsee reenaan ja sitten valmistautuu ensi kautta varten. Sä halusit jatkaa täällä, se oli varmaan sulle koko ajan niin kuin ykkös vaihtoehto. Joo, että perhe ja lapset tuossa ja saa olla kotona, niin kyllä se tällä kertaa tuntui tosi hyvälle. Ja kun 2 vuotta tuossa oli, niin oli mukavaa ja kaikki oli hoidettu hyvin ja sai kotonakin olla, niin kyllä se oli ykkösratkaisu. Tätä pitää tietysti kysyä valmentajalta, mutta jos se on sustakin, niin nähdäänkö me Niemi, Anttila, Pihlström tuossa noin elokuussa, kun pelit taas uudestaan pyörähtää käyntiin, niin jäällä. No toivotaan, että meillä oli kyllä makea kenttä siinä, että tehtiin kyllä hyvää jälkeä ja oli kiva pelata. Että valmentaja päättää, mutta katsotaan sitten, missä pelataan.